Ajaan taas hiukseni. Miten tää peli tosta? Oh my god. Pitää vähän söpöistä tasoittaa tässä. Jingle bells. Oho, mä pistän tuon. Hienosti loistaa toi pää taas tuolta. Tuo sun pälvi näkyy tässä. Pälvi laaja. Pysyt paljon jo lähellä. Lähtee tähän kuitenkin. Se oli siitä parempi se toinen. Se näytti sen niinku silleen. Siis kyllä se Hannankin kone oli tosi hyvä. Se oli niinku... Se huomasi, että se oli laadukas. Se oli niin raskas. Koitas tämmönen lelu. Lelukone. Mikä se on? Philips. Philipsin lelu. Philips. Lelujen lelu. Like a lelujen Dressman. Aika tasamittainen on. Siellä on jotain kohtia, missä se enemmän haittaa. Missä on jäänyt sieltä pidemmässä varmaan. Kyllä on upeeni. Vittu muutu lainkaan. Vähän rapisee jos pakko. Mä en osaa vasemmalla järjellä ajaa yhtään. Mä kun vetäisin siihen. Yes. Tosta päältä on pälvin. No niin. Silloin nyt sokista Söpö jälkeen. Mä varmaan kinoilisin koko ajan seuraavan vuoden. Tanakelee tulisi siihen malliin. Millaisesta niskaa meinasit? Mä en tiedä. Sä et uskalla. Mä uskalla. Siinä kestää taas, kun se kasvaa. Tai kun nää on nyt tämmösiä, että ne just ehkä yltää tuon ponnariin, niin siinä on taas 3-4 vuotta se yltää mihinkään. It's up to you. Niin sanon sitten. Onko ready? No, suurin piirtein. Punainen niska. Olihan siellä. Oli siellä joku nysäkkä. Upeaa.
Hienosti paistaa nyt kuulla sieltä. Tuli tosi komea. Kato tänne.